Sanottaisiko niin, että seuraavan 100 vuoden aikana mä toivoisin, että meidän suomalainen koulutusjärjestelmä edelleen pysyisi niillä hienoilla periaatejaloillaan, joilla se on tähän asti tuottanut hyviä tuloksia. Ja se tarkoittaa sitä, että ihan jokainen lapsi, vammainenkin lapsi, jokainen lapsi saisi kukoistaa, että hänelle annettaisiin, hänen antaisi kasvaa niin kuin täyteen mittaansa omista lähtökohdistaan, niin kuin hienosti sanotaan. Ja että me ei ajauduttaisi sellaiseen järjestelmään, jossa me pelkästään ollaan kiinnostuneita niistä ihmisistä, jotka on tehokkaita, taitavia ja lahjakkaita ja kauniita, vaan että me edelleen jaksettaisiin pitää huolta ihan kaikista.